Eli tervetuloa jatkamaan ohjelmaa Osallistu ja osallista -seminaarissa, jossa me pohditaan sitä, että minkälaisilla EU-hankkeilla köyhyyttä ja syrjäytymistä tulisi torjua seuraavalla Euroopan sosiaalirahaston rakennerahastokaudella 2021-2027. Ja nyt otetaan katsaus nykyiselle kaudelle ja pohditaan sitä, että mitä ollaan siltä opittu ja minkälaisia eväitä saadaan tähän tulevan rakennerahastokauden suunnitteluun. Ensimmäiseksi mä kuitenkin kerron teille, miten voitte kohta osallistua tähän meidän keskusteluun. Eli näytätkö Minna? Se on ihan sillä samalla slaidilla. Se on edellinen slaidi. Eli osoitteessa stm.screen.io kautta osallistu ja osallista. Voitte käydä jo nyt laittamassa kommentteja, jos teille tulee tässä meidän keskustelun lomassa mieleen, ja avataan viestiseinä tässä haastattelun aikana. Eli stm.screen.io kautta osallistu ja osallista. Voitte aivan kirjautumatta sinne kommentoida. Eli mun nimeni on Salla Valtari, mä teen Sokra-koordinaatiohankkeessa viestintää. Ja minä olen Kirsi Ylikaitala ja olen Solmu-hankkeesta ja vastaan Kykyviisarin viestintään liittyvistä asioista. Ja meillä on täällä kolme hankekonkaria haastateltavana tänään. Meillä on Marita Pöllänen, Onnistu osallisuuden lähteellä -hankkeesta. Hei vaan kaikille. Marianne Kivelä Party-hankkeesta, Party parempaa työ- ja toimintakykyä. Joo, tervehdys myös kaikille. Ja Hilkka Pirhonen Kaiku-hankkeesta. Tervehdys minunkin puolesta. Voidaan istua paikalle ja tervehdys myös sinne etäkatsomoihin. Toivottavasti näette ja kuulette meitä hyvin. Keskitytään tosiaan näissä kolmen hankekonkarin hankkeessa saatuihin tuloksiin ja onnistumisiin ja sitten loppuvaiheessa tätä haastattelua pohditaan myös sitä, että minkälaisia toiveita ja oppeja meillä olisi sitten sille seuraavalle rakennerahastokaudelle. Pyydän nyt teitä hanketoimijoita kutakin kerrallaan kertomaan siitä, että mikä teidän hankkeessa oli erityisen arvokasta, kun mietitään työelämän ulkopuolella olevien osallisuuden edistämistä. Saanko pyytää sulta, Marianne Kivelä, ensin vastauksen tähän aika laajaan kysymykseen? Kiitos. Joo, eli Party oli monivivahteinen hanke, ja siinä kehitettiin työ- ja toimintakyvyn arvio ja sosiaalista kuntoutusta, kuntouttavaa työtoimintaa, ja kuitenkin työelämä tähtäimessä. Itse olen rakastunut ryhmiin ja aika paljon me kehitettiin niin kuin ryhmämuotoista toimintaa, osittain ihan tehokkuuden ja vaikuttavuuden näkökulmastakin. Me kehitettiin kuntoutuksen portaita asiakkaille, eli meillä oli hyvin erilaisia ryhmiä. Lähdettiin elämänhallinnallisista ryhmistä ja siellä portaiden päädyssä oli sitten ne avoimet työmarkkinat, jonne sitten oli tähtäin. Eli pystyttiin järjestämään asiakkaille erilaisia mahdollisuuksia pikkuhiljaa siirtyä niitä portaita ylöspäin. Ja kuntoutus on myös asia, mitä on koko ikäni tehnyt, niin myös tämmöinen niin kuin kokonaisvaltaisen kuntoutuksen kehittäminen. Eli ei se riitä, että me arvioidaan työttömän työ- ja toimintakykyä, vaan pitää olla myös tosiaan niitä mahdollisuuksia sitten niihin siirtymiin sitten sen kuntoutuksen kautta. Ja tosiaan yhdistettiin meidän ryhmissä lääkinnällistä, sosiaalista ja ammatillista kuntoutusta. Toki ryhmämuotoisen toiminnan ohella oli myös asiakkaan kanssa totta kai semmoista yksilökeskustelua ja sitä oman suunnitelman niin kuin eteenpäin vientiä. Vaikka hanke päättyi vuosi sitten, niin tämä kehitystyö jatkuu aika hyvin meidän hanketyöntekijät sijoittui, eli kunnat sijoitti palkkaamisen rahaa. Ja oikeastaan mikä siitä on vielä jatkunut,
niin on ollut tämmöinen niin kuin varhaisemman koppaamisen. Mä itse olen ollut koko urani ajan sen varhaisen puuttumisen kannalla ja se on nyt niin kuin ollut ainakin Satakunnassa niin kuin työn alla. Päästäisiin vähän aikaisemmin liikkeelle, päästäisiin parempiin, vaikuttavampiin tuloksiin ja vähän nopeammin. Ryhmät tosiaan oli erilaisia sisältöjä, oli myös tämmöistä vapaa-ajan toimintaa. Ja tietysti mikä ryhmissä on myös hirveän tärkeää, niin on se vertaistuki. Ja tässä tuli jo aiemmin tämän aamuaikana, että yksinäisyys on usein se myös se tietynlainen syrjäytymisen syy. Niin mä näin ne ryhmät senkin takia tärkeänä, että siellä syntyy ystävyyssuhteet. Siellä lähdettiin harrastamaan yhdessä, saatiin yhteisiä kokemuksia. Ja mun mielestä meidän asiakkaat niin kuin vahvasti koki, että he sai meidän ohjaajilta, projektityöntekijöiltä semmoista tukea. Se ei aina ollut välttämättä kauhean iso. Et muistan, että yksi oma asiakkaani sanoi, että kyllä minä pystyn ja minä hankin itse itselleni työpaikan. Eli siellä on työttömän, pitkäaikaistyöttömän itsetunto on aika alhaalla ja sitä itsetunnon kohentamista ja semmoista voimaantumista. Mä näkisin, että se on niinku just myös tätä ryhmien antia. Kiitos Marianne. Mites Hilkka, mikä teidän hankkeessa olisi kaikista arvokkainta, kun ajatellaan osallisuuden edistämistä? Joo, eli Pohjois-Karjalan sosiaaliturvayhdistys tosiaan toteutti KAIKU-hanketta. Ja siinä meillä oli kaksi kohderyhmää, oli turvapaikanhakijoiden työllistymisen tukeminen sekä myös tämä kuntouttavan työtoiminnan järjestäminen yhdistyskentällä. Ja nostan tähän nyt kaksi asiaa, mitkä nimenomaan tuolla kuntouttavassa työtoiminnassa yhdistyskentällä nousivat esille, niin meillä siinä tavoitteena oli se, koska lähtötilanne oli se, että asiakkaat tai ihmiset eivät edenneet kuntouttavasta työtoiminnasta työhön tai koulutukseen, vaan saattoivat olla siellä useita vuosia ilman sen kummempaa tavoitetta. Ja KAIKU-hankkeessa siihen lähdettiin sitten etsimään ratkaisua. Ja meillä sosiaaliohjauksen lisäksi kaikki asiakkaat saivat heti sen työtoimintajakson alusta myös työhön valmennusta. Ja näin ne jaksot sitten huomattavasti lyhenivät ja asiakkaat myös etenivät eteenpäin. Ja nyt voisin sen sanoa tästä, että KAIKU-hankkeessa kehitettiin toimintamalli ja vuonna 2017 yhteistyössä Joensuun kaupungin kanssa tästä aloitettiin tämmöinen kehittämiskumppanuussopimuksella. Kumina-toimintaa lähdettiin kehittämään, jossa tavoitteena on, että asiakas siirtyy alle vuoden aikana työhön tai koulutukseen siitä kuntouttavasta työtoiminnasta. Ja tällä hetkellä Joensuun kaupunki totesi, että palvelu on ollut niin tehokasta ja Pohjois-Karjalan sosiaaliturvayhdistys on nyt palvelun tuottajana, eli tämä palvelu kilpailutettiin viime joulukuussa. No, mistä tämä kaikki alkaa, niin ensinnäkin asiakas lähtee vapaaehtoisesti tähän palveluun. Eli sosiaaliohjaaja järjestää tämmöisen tutustumistapaamisen, missä kysytään asiakkaan toiveita, mitä hän toivoo sen työllistymisen suhteen, ja sitten pyritään kertomaan, että miten tämä toiminta tukisi hänen pääsyään kohti sitä työtä tai koulutusta. Sen kummempia taustatietoja ei siinä kysellä. Ja asiakas saa jäädä sitten tämän tutustumiskäynnin jälkeen miettimään yö yli, että lähteekö palveluun, olisiko hänelle siitä hyötyä vai ei. Ja mitään sanktioita ei tule, vaikka hän päättäisi, että ei lähde. Ja kun asiakas sitten, jos päättää lähteä mukaan, niin hän saa ensimmäisen tapaamisajan viikon sisälle tämän valmentajan kanssa. Ja siinä meilläkin käytetään portaita, eli meillä puhutaan tavoiteportaista. Ja kokisin, että siinä onnistuttiin KAIKU-hankkeessa ja nyt tätä jatketaan Kumina-toiminnassa, että ensimmäisellä valmennustapaamisella tehdään oikeastaan aina asiakkaan kanssa tavoiteportaat. Tavoite on se, että ohjaaja on hiljaa, asiakas kirjoittaa tyhjälle paperille omin sanoin, omalla kynällä, omalla käsialalla hänen toiveitaan ja tavoitteitaan. Ja
alussa määritellään se tavoite ja pääsääntöisesti siellä lukee työ, työpaikka, vakituinen työ. Ja sitten kysytään asiakkaalta, että miksi hän on valmis näkemään aikaa ja vaivaa ponnistelemaan tuo tavoitteen eteen, niin olen tehnyt näitä nyt lähemmäksi yli 50 varmaan asiakkaitteni kanssa siinä Kaiku-hankkeessa, niin melkein aina siellä tulee tämmöiset, että olisin osallinen yhteiskuntaan, tuntisin itseni tärkeäksi, voisin suunnitella tulevaisuutta. Nämä melkein siellä toistuu, plus sitten tietenkin jotain muitakin. Ja tämän jälkeen sitten aina lähdetään asiakkaan kanssa miettimään, että millä portaalla hän nyt on, mitkä olisi ne seuraavat askeleet kohti sitä tavoitetta. Ja tavoitteena on, että asiakas jokaisen tapaamisen jälkeen tietää, että mitä tehdään, kuka tekee, mikä on seuraava askel ja mikä tässä on parasta, niin paperia asiakkaalle ohjaaja tietenkin pyytää saada ottaa kopion tai valokuvan. Ja näin asiakkaan ei tarvitse miettiä kotona, että puhuuko ohjaaja jostain kuntouttavasta työtoiminnasta vai mitä hän se puhuu, en ymmärtänyt termejä, vaan hän on omin sanoin kirjoittanut oman tavoitteen ja sinne seuraavan askeleenkin, miten lähettää eteenpäin. Kiitos Hilkka. Maritan kanssa ollaan sovittu, että esitellään Onnistu osallisuuden lähteellä hanketta videon avulla ensin, ennen kuin Marita ottaa mikin käyttöönsä. Elämässä eteenpäin palveluohjauksen malli järjestötoimijoille. Auta asiakastasi löytämään uusi suunta elämään. Onnistu osallisuuden lähteellä -hankkeessa kehitetty palveluohjauksen malli auttaa tukemaan työikäisiä työelämän ulkopuolella olevia. Toiminnan lähtökohta oli asiakkaan yksilölliset tarpeet huomioiva palveluohjaus. Tässä on Leena. Leenan palveluohjauksen ensimmäisessä tapaamisessa tehdään tilannekartoitus. Palvelun ja tuen tarve kartoitetaan ja apuna voi käyttää kykyviisaria palveluohjauksen työvälineenä sekä mittarina. Tapaamisia voi olla useita. Suunnitelmat tarkentuvat joustavan palveluohjauksen yksilövalmennuksen aikana. Tarkoitus on tukea Leenan elämänhallintaa, motivoitumista ja sitoutumista. Yksilövalmennuksessa käytetään dialogisia menetelmiä, joilla arvioidaan asiakkaan voimavaroja sekä työ- ja toimintakykyä. Valmennuksessa selviää, että Leenalla on terveydellisiä haasteita. Leenan taloudellisen, terveydellisen ja sosiaalisen tilanteen selvittelyn jälkeen valmentaja tukee Leenan etenemistä sopivaan palveluun, tarvittaessa ollaan yhteydessä viranomaisiin. Tavoitteiden tarkennuttua Leenaa tuetaan kohti kuntoutuspalveluita. Tässä on Karim. Hänen tilannekartoituksessaan selviää, että Karim haluaa testata omaa työ- ja toimintakykyä matalan kynnyksen toiminnassa. Yhdessä selvitetään Karimille sopiva paikka. Karimin kanssa sovitaan työtehtävistä, ohjauksesta ja seurannasta. Näin saadaan tietoa, kuinka työtehtävät sujuvat ja kuinka edetä kohti omia tavoitteita. Leena on saanut ammatilliseen kuntoutuspäätöksen. Kuntoutuksessa hän saa jatkotukea tulevaisuuden suunnitteluun. Karim kiinnostui matalan kynnyksen toiminnan aikana alan koulutuksesta. Yksilövalmentajan kanssa löydettiin hänelle sopiva opiskelupaikka. Palveluohjauksen mallissa tuki jatkuu siihen asti, että asiakas saa tarvitsemansa palvelun. Yksi palveluohjauksen muoto on ryhmävalmennus, jossa asiakkaat voivat kartoittaa omia tavoitteitaan kohti työelämää ja saada arvokasta vertaistukea. Onnistu osallisuuden lähteellä -hanke on parantanut työelämän ulkopuolella olevien työ- ja toimintakykyä, sosiaalista osallisuutta ja työllistymistä. Toivomme, että kolmannen sektorin toimijat ottavat matalan kynnyksen palveluohjauksen malliksi osaksi toimintakulttuuriaan. Hyvä. Me saatiinkin tästä videosta hyvä käsitys siitä, että mitä teidän onnistu osallisuuden lähteellä -hankkeessa tai mistä siinä on ollut kysymys. Ja mun täytyy tässä yhteydessä sanoa, että mulla oli ilo päästä osallistumaan teidän tämän hankkeen lopputilaisuuteen. Se oli suorastaan kohottava elämys, kun se oli semmoinen aika
ikävä helmikuinen aamu, kun satoi vettä tai räntää silleen viistosti. Ja mä tulin sinne Lapinlahden lähteelle ja sitten oli aivan ihanalla tavalla yllättynyt siitä, että minkälainen tilaisuus siellä oli ja oli semmoisia suorastaan taide-elämyksiä. Kiitos siis siitä. Ja kun me juteltiin Marita sun kanssa ennen tätä tilaisuutta siitä, että mitä sä haluaisit tästä teidän hankkeesta tuoda esille, niin mainitsit erityisesti jotakin, joka liittyy siihen teidän hankkeen kohderyhmään, niin kertoisitko vähän lisää siitä? Joo, eli me kohderyhmä oli laaja, kaikki työikäiset, työelämän ulkopuolella olevat työttömät. Eli sieltä peruskoulusta sinne 60. Oli tarkennettu vielä korkeakoulutetut työttömät ja sitten syrjäytymisvaarassa olevat nuoret. Hankkeessa ei kaikki toteudu, niin me ei syrjäytyneitä nuoria pystytty auttamaan, että he ei ohjautunut meidän hankkeeseen, mutta korkeakoulutettuja työttömiä pystyttiin. Ja sitten siinä välissä oli monenlaista tukea tarvitsevaa asiakasta. Mutta kohderyhmä oli laaja ja joka toi omat haasteet, mutta toisaalta liittyi hirveän hyvin tähän meidän hankkeen sen peruslähtökohtaan, että yhdeltä luukulta me luvataan sulle seuraava suunta ja seuraava askel kohti sun tulevaisuuden suunnittelua. Se on sellainen peruslähtökohta meidän hankkeessa. Minkälaisia erityisiä tarpeita sä huomasit tämän teidän kohderyhmän osalta? Moni oli aika hukassa. Eli me palvelujärjestelmä on niin pirstoutunut. Siinä tehtiin parhaamme, että ruvettiin asiakkaan kanssa yhdessä ihan rauhassa arvioimaan sitä hänen tilannettaan. Tehtiin semmoista tiettyä palveluntarpeen arviota asiakkaan kanssa yhdessä. Siihen voi olla, että siihen meni useampia tapaamiskertoja, voi olla, että riitti muutama. Mutta kuitenkin he ehkä olivat jonkun niin sanotun virallisen järjestelmän asiakkaina, mutta kokivat, että olivat aika yksin ja hukassa ja eivätkä saaneet omaa ääntään kuuluviin. Niin siinä me sitten oltiin tavallaan vähän tukihenkilönä tai asiantuntijana, se on ihan sama, mitä nimitystä käytetään, mutta siinä mukana, että asiat menisivät eteenpäin. Niin, meillä vähän puhutaan siitä, että semmoinen tarve aikuisten ohjaama tyyppiselle palvelulle. Joo, se nousi hirveän vahvasti. Eli eniten meidän hankkeeseen ohjautus on 30-40-vuotiaita naisia. Naisia oli miehiäkin, mutta se oli se ikähaarukka. Ja nyt kun meidän Suomessa on tämä hyvä ohjaamon palvelu nuorille, ja meillä on toki TYP-palvelu vähän vanhemmille, mutta kun TYP-palvelun pääsee aika myöhään, että on niin paljon ehtinyt tapahtumaan, niin kyllä meidän nousi sellainen yksi merkittävä tulos tästä, että me tarvittaisiin Suomeen sellainen aikuisille suunnattu ohjaamopalvelu, missä pääsisi nopeammin sen asian ytimeen, että miten tässä mun tilanteessa nyt kannattaisi toimia ja mistä mä löytäisin mulle sopivia palveluita ja asioita elämään. Marianne Kivelä Partyhankkeesta, sä mainitsit nämä ryhmätoiminnot. Ja ryhmätoimintojahan käytetään jo tietysti laajasti muun muassa sosiaalityön menetelmänä. Mitä erityistä te kehititte ja miten te käytitte ryhmätoimintoja? Me todella yhdistettiin tämmöisen työ- ja toimintakyvyn arviointiryhmään niin fysioterapia, ryhmämuotoinen fysioterapia, yhdistettiin terveydenhoitajan palvelut, sosiaalisen arvioinnin, sosiaalisen kuntoutuksen palvelut ja just tämmöistä voimannuttavaa ohjelmaa. Ja tässä ihan koppaan Maritan kommenttia, että kyllä näillä asiakkaat tarvii olla hirveän matala kynnys niihin palveluihin ja että ne ryhmätkin on rakennettu niin, että niihin on helppo tulla, osallistua ja sitten se, että pyritään siihen juuri, että pystytään sitä palvelua tarjoamaan siinä yhdessä pisteessä, ettei näitä meidän asiakkaita aleta juoksuttaa sinne ja tänne ja
kukaan ei ota sitä prosessivastuuta ja koppii siitä asiakkaasta ja hänen tilanteesta. Et se on nyt kuitenkin tärkeä. Se, mitä vielä ryhmiin niin kun yhdistettiin, niin meillä oli käytännön töitä myös. Eli meidän Raumalla esimerkiksi meidän ryhmä järjestettiin tämmöisessä työtoimintakeskuksessa, jossa me pystyttiin myös sitä ammatillisen kuntoutuksen, sen lisäksi, että tehtiin tietysti koko ajan sitä kuntoutussuunnitelmaa yhdessä asiakkaan kanssa, niin voitiin sitä työ- ja toimintakykyä arvioida ihan käytännön töissä. Eli asiakkaat piti kipupäiväkirjaa, tämmöistä selviytymispäiväkirjaa, arvioivat koko ajan sitä omaa suoriutumistaan. Samaten meidän ohjaajat seurasivat sitä, että miten asiakas sen päiväaikaan selviää. Eli se on oikeastaan tämmöinen, tämä meidän työ- ja toimintakyvyn arviointiryhmä, niin hyvin tämmöinen monipuolinen paketti. Ja meillä oli siinä oma lääkäri mukana. Sen lisäksi, että te yhdistitte terveyspalvelut, sosiaalipalvelut, työllisyyspalvelut, niin teillä oli myös Turun osahankkeessa vapaa-ajan palvelut mukana. Miten, jos ajatellaan osallisuuden edistämisen näkökulmasta, niin miksi tämä oli tärkeää? Turussa oli tosiaan tämmöinen Kimmoke Ranneke, eli pyrittiin niin kuin tarjoamaan työttömälle niin kuin, sanotaan tämmöistä liikuntaa ja kulttuuritoimintaa. Mutta itse asiassa meidän kaikissa muissakin ryhmissä me pyrittiin niin kuin siihen, että ryhmässä on myös niitä vähän keventäviä tekijöitä. Ja sitten se, että kun ihmiset on todella pienellä toimeentulolla, niin pystyttiin niin kuin semmoisia elämyksellisiä kokemuksia myös tarjoamaan. Ne oli kyllä kautta linja meidän ryhmissä, ei pelkästään Turun. Ja ideana just, että mentiin ryhmänä porukalla. Kyllä. Hilkka Pirhanen Kaiku-hankkeesta. Te tosiaan kehititte tämmöistä työhön ja koulutukseen valmentavaa kuntouttavaa työtoimintaa ja vähän tähän liittyen, mitä Marianne kertoi, että toiminta tapahtui siellä niin sanotusti oikeissa töissä, eli teitte tätä työtoimintaa yhdistyksissä. Miten sä kuvailisit tätä, että oltiin siellä yhdistyksessä paikan päällä tekemässä sitä kuntouttavaa työtoimintaa? Joo, sen sanon tässä vielä, että eli meidän asiakkailla on sen verran toimintakykyä, eli he pystyvät kuntouttavaan työtoimintaan 3 päivänä viikossa 4 tuntia. Eli siitä lähdetään aina liikkeelle, jotta sinne työelämään tai koulutukseen siirtyminen siinä vuodessa olisi niin kuin mahdollista. No, meillä on laaja yhdistysverkosto. Tällä hetkellä meillä on noin reilu 30 yhdistystä yhteistyökumppaneina. Ja meillä on hyvin laaja se työtehtävien kirjo, mitä ihmiset voivat mennä yhdistyksiin tekemään töitä. Löytyy kiinteistönhoidosta, siivoustöistä, iltapäivätoiminnasta, keittiötehtävistä, hyvin laajalta skaalalta. No, tämä asiakas on oikeastaan aktiivinen päätöksentekijä koko ajan tässä prosessissa, eli ei näytetä mitään valmista työpaikkalistausta, että tämmöisiä on tarjolla, mikä sinua kiinnostaisi, vaan lähdetään siitä, että mikä hänen tavoite on, minkälainen työtehtävä tukisi häntä eteenpäin menossa, ja sitten oikeastaan räätälöimällä hänelle etsitään jostakin yhdistyksestä se työpaikka. Asiakkaat on kokenut sen erittäin merkitykselliseksi, voimannuttavaksi, että he pääsevät osaksi niin sanottua aitoa työympäristöä, osaksi työyhteisöön. He saavat kannustavaa palautetta, he kokevat, että he onnistuvat. Ja siinä tulee se ensimmäinen kipinä siihen, että ehkäpä sittenkin minä etenen kohti työelämää. Ja ollaan pyritty siihen, että sinne samaankaan yhdistykseen ei sitten niin kuin jäätäisi liian pitkäksi aikaa, vaan pyritään siihen, että asiakas siirtyisi mahdollisesti aina, ne voisi olla vaikka turvallisia 3 kuukauden jaksoja eri yhdistyksissä, koska tämä meidän yhteistyöverkosto on kuitenkin, ne ovat turvallisia ympäristöjä kokeilla erilaisia tehtäviä, saada erilaisia onnistumisen kokemuksia. Miten sä sanoisit, että te onnistuitte? No, mielestäni ihan erittäin hyvin.
No Marita, meillä oli vähän puhetta myös siitä, että sä olet tehnyt myös yhden tämmöisen toisen tärkeän havainnon sen teidän hankkeen aikana, ja se kävi ilmi siinä, tai tuli, esitettiin yhden asiakkaan suustakin kommenttia sen lopputilaisuuden aikana, että mikä on tavallaan teidän rooli siinä, että ihminen pääsee palveluissa eteenpäin. Joo, tosissaan kun meillä oli laaja sektori erilaisia asiakkaita, niin yksi korkeakoulutettu asiakkaamme antoi palautetta jo meille siinä valmennuksen aikana, mutta sitten tuli vielä tässä meidän aamiaistilaisuudessakin sitten ilmi. Eli hän kertoi siitä, että hän on samalla hirveän iloinen, mutta erittäin hämmentynyt, että hän on tässä asiakkaana meidän hankkeessa. Ja nämä kaksi eri tunnelmaa ja tuntemusta tuli siitä, eli hän oli aika monta vuotta pyörinyt näissä erilaisissa kuntoutussysteemeissä ja aika hukassa oman elämäntilanteen kanssa. Ja sitten hän tuli meidän hankkeeseen ryhmätoiminnan kautta, sit myös sai yksilövalmennusta. Niin sitten hän totesi, että nyt häntä kuunnellaan, kun minulla on tällainen asiantuntija vieressä. Edunvalvoja siihen. Niin, että hän on saanut edunvalvojan tästä meidän hankkeesta. Ja se on mun mielestä, meidän pitäisi kaikkien pysähtyä tällaisen kommentin äärellä siksi, että kyllähän meillä vielä valitettavasti asiakas on aika yksin sen viranomaisverkoston kanssa, kenen kanssa toimii. Eli semmoinen vanha totuus, mikä vieläkin ehkä pätee, että jos et osaa kysyä oikeita kysymyksiä, et saa vastauksia. Ja asiakashan ei osaa välttämättä tätä meidän kieltä, mitä me viranomaiset puhutaan, vaikka hän onkin korkeakoulutettu, mutta voi olla, että eri alalta korkeakoulutettu. Se on aika surullista. Ja tämä on, jos miettii palvelujärjestelmän tasolla ja rakenteellisella tasolla, niin tätähän meidän pitäisi niinku muokata yhä enemmän. Että kyllä asiakas itse myös osaa hoitaa asioita, jos tulee kuulluksi ja kohdatuksi. Nappaan tästä Maritan kommentista, että pitää osata kysyä oikeita asioita. Sillä tavalla, että me ei ole osattu kysyä oikeita asioita, niin avataan nyt viestiseinä, johon voitte esittää kommentteja ja kysymyksiä, ja me parhaamme mukaan pyritään täältä niitä poimimaan näistä moninaisista kommenteista, mitä olette jo nytkin näissä esittäneet. Eli osoite on tosiaan stm.screen.io/osallistuja/osallista. Mä olisin kysynyt teiltä tähän tuossa aamulla kuultuihin esityksiin liittyen, että tässä niin kun meidän hankkeiden kohderyhmissä on hyvin erilaisia ihmisiä. Osa on lähempänä sitä työelämää ja yleensäkin osallisuutta, ja sitten osa ihmisistä on kauempana. Jos puhutaan näistä kaikista kauempana työelämästä olevista ihmisistä, niin mitä sanotte, että onnistuitteko teidän hankkeessa edistämään heidän osallisuuttaan? Nämä voi olla hyvin pieniäkin nämä asiat, jotka siellä on mennyt eteenpäin. Toki riippuen vähän siitä, että minkälainen kohderyhmä teillä on ollut. Mä voin vastata tuohon, niin tietysti kun meillä oli ne portaattaiset etenemiset, niin asiakasta kuultiin, että tosiaan mitkä hänen tavoitteet oli, ja kuitenkin aina lähdettäisiin siitä, on meillä ryhmiä tai muuta asiakastyötä, niin sillä kuntoutukselle asetettaisiin tavoite ja sitä kohti mennään, ja mun mielestä asiakkaat ihan hyvin eteni. Ja sitten mä mielelläni vielä tuohon Maritan äskeisen puheenvuoro lisäisin partyosalta sen, että ei missään tapauksessa unohtaa meidän osahankkeiden, Työterveyslaitoksen ja VATE-säätiön koulutuksia, koska se, että ei me voida puhua vaan meidän että asiakasosallisuudesta, vaan siinä, että ne asiakkaat, jotka tarvitsevat sitä apua, vaan se, että koulutusta ja sitä asiakasosallisuutta pystytään lisäämään myös sen avulla, että meidän verkostoa koulutetaan niihin asiakkaiden kohtaamisiin ja ongelmiin ja siihen, että tehdään yhdessä sen asiakkaan asian eteen, että eihän me kukaan tehdä yksinään sitä työtä, vaan nimenomaan, että ymmärretään terveydenhuollossa ja TE-toimistossa, että mitä ne asiakkaongelmat ja me saatiin
näillä koulutuksilla, VATES-TTL-koulutuksilla, me saatiin lääkäreitä erinomaisesti liikkeelle. Meillä oli tämmöinen kaksiosainen puolipäiväinen koulutus ja siihen toiseen erään osallistui lähes 40 lääkäriä Satakunnasta. Ja siellä mun mielestä heräsi tämmöinen tarve, että ollaan me sitten millä asiantuntijasaralla tahansa, niin meidän pitää oppia toinen toistemme työstä niiden asiakkaiden niin kuin asian eteenpäin viemiseksi. Oli hyvä, Marja. Hyvä, kun jatkoit tästä, eli tarkoituksena ei ole myös niinku arvioida niinku viranomaisten huonoa työtä, ei todellakaan. Tiedä, että siellä on tiukat resurssit ja näillä mennään. Eli me kanssa pyrittiin siihen, että me tarjotaan niinku kättä ja tarjotaan sitä tietoa, mitä tietoa ja osaamista, mitä me ollaan niinku asiakkaiden kanssa niinku siinä yhdessä saatu selville. Ja se oli arvokasta tietoa taas heille, koska heillä ei ole tavallaan semmoista mahdollisuutta selvittää niin perusteista asiakkaiden tilanteita. Eli tämä yhteistyön merkitys eri toimijoiden kesken, siis se on äärettömän tärkeää. Me ei niinku yksin saada mitään nykyään aikaan. Et yhteistyö on niinku kaiken ajan on. Joo, mä huomaan nyt, että tuonne on tullut hyvin paljon kysymyksiä. Löysitkö sieltä Salla jotakin semmoista, minkä haluaisit erityisesti esittää? No, tuolta pongasin, ootas kun löydän uudestaan. Nyt jo ehkä hukkasin tämän. Otetaan ehkä myöhemmin tuolla tuommoinen kysymys, että heräsikö uusia hankeaiheita, mutta ehkä palataan siihen vielä myöhemmin. Tässä kerroittekin jo tästä kokemustiedon hyödyntämisestä. Haluaisitteko, siellä oli joku kysymys tästä, että miten kokemusasiantuntijoiden tieto on hyödynnetty, niin haluaisitteko te kertoa vielä lisää siitä? Ole hyvä. No, eli partun suunnittelussa meillä oli kokemusasiantuntija mukana, eli kuntoutuja, joka oli mun mielestä erinomainen apu siinä niin kuin niiden toimenpiteiden. Anteeksi, kuuluukohan mikrofoni? Mitä se näyttää? Nyt sen tuli sen, joo. Joo, eli partussa meillä oli hanke suunnittelussa kokemusasiantuntija mukana. Eli saatiin siihen juuri semmoisia elementtejä, mitä osatyökykyinen asiakas niin kuin koki, että tarvitaan. Samaten ihan näiden ryhmien suunnittelussa oli asiakkaita mukana. Ei me tehty yksi, eli kuunneltiin kanssa näitä asiakkaita. Meillä oli apuohjaajina, oli joissain ryhmissä kokemusasiantuntijoita. Hankkeen päättöarvioinnissa oli kokemusasiantuntija. Työ- ja toimintakyvyn arvioinnissa oli fasilitointiryhmä, jossa oli yksi ryhmä kokemusasiantuntija. Sitten mä pongaan tuolta tuommoisen kysymyksen, että oliko asiakkailla mahdollista osallistua ilman sanktioita tai muuten matalalla kynnyksellä tutustua. Te taisittekin kertoa siitä jo tuossa aikaisemmin, ainakin Hilkalla oli tämä, että tai haluatko kertoa itse? Joo, eli meillä ei tullut sanktioita, eli se oli aina niin kuin vapaaehtoista ja asiakkaan oman päätöksen pohjalta. Voin sanoa, että ihan sama, että vapaaehtoisuuteen perustuu tämä meidän hankkeeseen osallistuminen ja pystyy olemaan myös niin kuin muualla niin kuin tavallaan asiakkaana. Samaten partyssä, että aika usein, jos asiakas halusi tulla meidän toimintoihin tutustumaan, niin voitiin järjestää ensin jopa tämmöinen, että käypä katsomassa taloja meidät, niin sitten voi asiakas tehdä itse sen päätöksen. Joo, ja mä huomaan tuollaisen, että asiakkailta kuulee usein, että heitä jännittää hankkeen lopussa, että meneekö voimautuminen hukkaan ja valahtaa takaisin samaan kuoppaan, jossa oli ennen hanketta. Niin mitä tälle asialle voisi tehdä, jotta huolestumiselta vältyttäisiin? Niin onko teillä ajatuksia tällaiseen? No minusta ainakin kyllä tässä meidän hankkeessa niin kuin nousi se, niin kuin tuossa videossakin yrittiin tuottaa sitä näkyväksi. Eli on hirveän tärkeää olla siinä rinnalla niin pitkään, kun joku asia selvii, niin varmasti, että tietää, että ihminen ei tipu tyhjän päälle. Et mikä se sitten onkin kenenkin tavoitteen mukainen, mutta se on ääritärkeää, että sitten se kantaa kyllä sitten niinku eteenkin päin. Että on sitten joku työntekijä tai joku muu, että hän tietää, että niinku tästä jatketaan. No, meillä on tapana, että jos
asiakas pääsee vaikka kouluun tai työhön, niin sitä asiakkuutta ei päätetä heti, vaan sitä pidetään 2-4 kuukautta siinä. Kuitenkin vielä sitä asiakkuutta käytännössä se ei ole vienyt työresursseja valmentajalta paljoakaan. Käytännössä tarkoittaa muutamaa puhelinsoittoa, mutta asiakkaalla on tieto, että hän voi ottaa yhteyttä, jos tulee joku ongelmatilanne, ja sitten niihin voidaan yhdessä puuttua ja ei käy sitä tippumista. Asiakasprosessi saattaa joskus olla aika pitkä ja siinä todella on tämmöinen saumakohta, kun hanke päättyy, mutta siinä olisi tärkeää sitten saattaen vaihtaen, että sitten joku sit on se sitten viranomainen, TE-toimisto tai TYPPI tai terveydenhuolto, kuka sitten onkin kulloinkin siinä asiakkaan tilanteessa lähempänä, niin ottaisi sitten sen kopin. Kiitos. Palataan ehkä vähän myöhemmin vielä noihin kommenttiseen kysymyksiin, mutta minulla olisi sitten teille kaikille tällainen, että miten tai ovatko ammattilaiset tai muut organisaatiot ottaneet koppia teidän kehittämistyönne hedelmistä? Haluaisiko joku erityisesti aloittaa tästä? Meidän hanke on nyt vasta loppunut tuossa helmikuun lopussa, eli toivon nyt, että kaikki saavat hyvän semmoisen ajatusmyrskyn tuosta meidän videosta, jota nyt levitellään YouTubessa ja muussa kanavissa. Että jos toi tommonen niinku työmuotona kiinnostaa, niin mä toivon, että ihmiset kiinnostuu siitä ja lähtee tutkimaan sitä. Mutta mun omassa organisaatiossa, Silmarisäätiössä, niin me ollaan otettu tämmöinen live-polku käyttöön, joka tarkoittaa sitä, että asiakkaat voi tulla ilman lähetettä miettimään omaa tilannettaan, että mitä haluaisivat ja miten mennä eteenpäin niin koulutuksen ja kuntoutuksen työllisyyden saralla. Ja me luvataan, että 3 kuukauden aikana me selvitetään teidän henkilön tilanne. Me ollaan nyt sitä ihan omalla rahoituksella lähdetty kokeilemaan. Ja se on ollut kyllä sukseen, voi sanoa, että asiakkaat ihan laidasta laitaan on sinne ohjautunut hyvinkin paljon. Sitten toinen on, me innostettiin tästä kykyviisarista. Pidettiin sitä erittäin helppona, verkkopohjakäyttöisenä. Paperit unohdettiin täysin, niitä on myös kokeillut, eli suosittelen menemään suoraan sinne verkkoon, unohtakaa paperit, jos vaan mahdollista. Ja asiakkaat on myös siitä hyvää palautetta, että se on helppo käyttänyt ja siinä näkee sen tuloksen. Ja sitä me ollaan nyt lähdetty kanssa niin kuin viemään eteenpäin meidän erilaisissa ryhmätoiminnoissa meidän organisaatiossa. Plus, että sit myös kehitettiin sitten Kykyviisarin osa-alueista ryhmätoimintaa sisältöjä, jota kannattaa myös miettiä, että siitä saa ihan hirveän hyvän rungon. Että erilaisia, me on kaikki varmaan ohjattu erilaisia ryhmiä ja tiedetään monenlaisia tapoja, miten osallisuutta voi nostaa esille, että sitä sitten jokainen miettii, mutta tavallaan ne teemat voi kannattaa ottaa sieltä. Ja mä sanon tähän vielä niin kuin ryhmätoimintaan, minusta se vahvuus aina, jos ihmiset on ollut niin kuin pitkään jotenkin pysähtyneessä tilassa, niin mä ajattelin, se niin, että koneisto täytyy aina käynnistää. Ja ryhmätoiminta on mitä parasta koneiston käynnistämistä. Mä ihan liikunut, musta on niin vaan niin tärkeä asia. Että sitä voi toki käynnistää yksilötyöskentelylläkin, mutta ryhmätyöskentely nostaa aina sen ihan eri tasolle. Haluatteko muut kommentoida, että minkälaista feedbackia olette saaneet esimerkiksi ammattilaisilta tai joltain organisaatioilta, kenen kanssa olette olleet tekemisissä? No, meillä tämä Kumina-toiminta tosiaan nyt on osa Joensuun kaupungin työllisyyspalveluita, ja miksi tässä tilanteessa ollaan, niin se todettiin vaikuttavaksi ja asiakkaat etenee työhön ja koulutukseen. Eli ollaan saatu oikein hyvää palautetta ja nyt tuotetaan tätä palveluntuottajana. Mä voisin Rauman osahankkeen osalta, raumalainen kun olen, niin meidän Partyn ostopalvelulääkäri hankkeen päättyessä sai paikan avoterveydenhuollon ylilääkärinä, ja hän otti heti toimekseen, eli siellä perustettiin oma lääkäritoimintamallit, mitä nyt on vahvasti niin kuin sote- ja maakuntauudistuksessakin tullut tämä tarve, että asiakkaat mielellä asioissa yhdellä ja samalla. Ja siellä nimenomaan erikoistuttiin myös työttömien omalääkäritoimintaan. Eli pyrittäisiin tarjoamaan niin kuin hyviä palveluja
Ja se oli tämmöisellä tiimimallilla, eli siellä on kolme lääkäriä, yksi kokenut lääkäri ja kaksi nuorta. Lääkärit vaihtuu, tietysti se ongelma on, mutta siitä on nyt ainakin saatu hirveän hyviä kokemuksia. Ja ylilääkäri, partylääkäri on edelleen hyvin innokas kehittäjä, että ollaan hankkeita, uusia hankkeita, jatkohanketta suunniteltu. Jos teillä yleisön edustajilla on jotain kommentteja tai haluatte esittää kysymyksiä meidän haastateltaville, varsinkin jos täällä on hanketoteuttajia, niin voitte myös kertoa, että mikä teidän hankkeessa on ollut sellainen aivan upea osallisuutta edistävä juttu, palvelu tai vaikka toimintamalli. Ja sitten voitte myös kertoa, että jos me ei olla tässä jotain asiaa otettu huomioon, mitä kun ajatellaan näitä hankkeiden onnistumisia, osallisuuden edistämistä ja mietitään jo sitä seuraavaa kautta. Mä esitän lisää kysymyksiä, mutta täällä tulee mikit kohta kiertämään, eli voitte pyytää puheenvuoroa. Ja puhukaa aina mikkiin, kun otatte sen puheenvuoron, että myös tuolla etänä osallistujat kuulee. Mä esittäisin teille nyt arvon haastateltavat kysymyksen, että mitkä tekijät näiden teidän onnistumisten taustalla on? Miksi onnistuitte osallisuuden edistämisessä? Voitteko antaa jotain esimerkkejä? Ei tarvitse koko hienoa hanketoimintaa tyhjentää tässä, mutta semmoisia joitain esimerkkejä, että miksi onnistuitte? Tästä voi sitten tulevatkin hanketoimijat, hankkeita suunnittelevat napata ideoita. Iso kysymys. Kuka haluaisi aloittaa? No mä voin vastata. Tuolla oli sellainen kysymyskin, että miksei pystytty tavoittamaan näitä syrjäytymisen vaarassa olevia nuoria miehiä. Niin toki meillä oli koulupudakkoja aika paljon, mutta ne ei ihan kuulu niihinsä niin kuin ryhmään. Mutta meidän hanke oli äärettömän laaja myös tavoitteiltaan. Ja kiitos ESR-rahoittajatukijat, jotka sitten matkan varrella sanoivat, että nyt keskitytään johonkin, että nyt ei ehkä kaikkia saada niin kuin maaliin. Ja sitten keskityttiin niin kuin tiettyihin asioihin. Ja se, että kohderyhmää ja syrjäytyneet nuoret miehet ei pysty tavoittamaan, oli myös yksi se, että se oli liian iso kakku siihen hankkeen kokonaisuuteen. Meidän työmuoto ei antanut sellaista etsivän työn nuorisotyön mallia ottaa käyttöön, ja meidän verkostoissa ei ollut sit nuorisotyötä tekeviä niin kuin järjestöjä. Eli monenlaisia tekijöitä, että se ei niin kuin toteutunut. Mutta mä tiedän, vastasin minun kysymykseen. Mutta tehkää napakoita hankehakemuksia. Ei sinne kuulemma tarvitse maata syleillä, sanoi mulle rahoittaja nyt jälkiviisaana. Että katsotaan, pitääkö paikkansa. Mites Marianne tai Hilkka, miten kuvailisitte teidän onnistumisen taustalla olevia syitä? No mun mielestä hanke tehtiin yhdessä asiakkaiden kanssa, että ei heille, vaan yhdessä heidän kanssaan. Ja minä voisin kertoa, että meidän hanke suunniteltiin sitten yhdessä näiden tahojen kanssa, kenellä on jo pysyvämpää toimintaa, eli näin saatiin sitten toimintamalli juurtumaan. Ja toinen, mikä on osallisuutta paljon edisti, niin meillä oli töissä ammattilaisia, ketkä uskoivat asiakkaaseen ja hänen mahdollisuuksiin työllistyä. Nyt kuuluttaisin kysymyksiä. Mä katson, näen sun käden nousevan. Katson myös tänne, että nouseeko täällä käsiä. Tässä oli ensimmäisenä eturivissä ja sitten siellä takana ja sitten tuolla kolmas. Niin, kaikista teidän niin kuin hankkeista, että löytyy paljon yhteisiä tekijöitä, että siellä on ne asiakkaan tarpeet ja sitten monipuolisesti pystytään niihin vastaamaan, motivoituminen, sitoutuminen, oma suunnitelma, että ihmisen niin kuin omat saadaan käyttöön. Että toivoiset vaan, että se sille julkiselle puolelle, että sinne koulutettaisiin myös niitä työntekijöitä, että siellä pystyttäisiin tähän. Että se on vähän hankalaa, jos aina hankkeet on aina paikallisia ja sitten ne vaihtuu ja alkaa alusta ja niin edelleen. Tulee tosi paljon tyhjäkäyntiä. Ja tuosta ennaltaehkäisystä
sanoisin vielä, että jos pystyttäisiin seuraamaan, että käy ihminen ohjaamossa, järjestössä, TE-toimisto, että pystyykö käyttämään sitä tietoa edistääkseen omaa elämäänsä, niin sitten voitaisiin saada kiinni ne, jotka ei pysty, ja että heille tarjottaisiin sitten valmennusta ja tukea enemmän, niin voisi olla hyvä. Kiitos. Sitten oli sieltä kommentti. Viinamäen Minna Satakunto-hankkeesta tuolta Satakunnasta. Meillä on siellä ollut tuohon vuoden loppuun asti niitä OTE-kärkihankkeen kokeiluja, ja sitten tämä meidän Satakunto-hanke on näitä kuntoutus- ja työllisyyspalveluita koittanut edistää, ja vielä tämä vuosi meidän hanke on käynnissä. Ja jotenkin tuntuu, että nyt nekin, mitä kuntoutuksen uudistamiskomitea toi niitä asioita, niin te olette tuonut niitä tässäkin esille, että niitä tähän niin kuin hankkeissa on toteutettu. Jotenkin ne on niitä samoja asioita, mitkä on tiedossa. Että miten ne sitten oikeasti saadaan, just niin kuin edellinenkin puhuja sanoi, sinne käytäntöön, ihan niin kuin, että saadaan se varhainen koppi. Että tuossa näen myös tärkeänä, että just toi aikuisten ohjaamo tai ehkä just se kohta, kun ihmiset niin kuin joutuu työttömäksi, tehdään työttömien terveystarkastuksia, työkyvyn arvioita, niin jotenkin siihen sitä jatkosuunnitelmaa pitäisi saada sitä koppia siinä kohtaa kiinni, että siinä varmaan on sitä paikkaa. Ja toi, sitten se asiakkaan oma omistajuus siinä prosessissa, että se kuulosti tosi hyvältä se Kaiku-hankkeen just kokeilema, että on se oma tavoite siellä ja se ratkaisukeskeisyys, että sitä koulutusta varmasti me niin kuin sote-puolella tarvittaisiin ihan jokaiselle, että se tulisi semmoiseksi vahvaksi niin kuin tavaksi tehdä työtä, että kuullaan sitä asiakasta. Ja mä näkisin kykyviisarin, niin kuin siinä se viimeinen kysymys on tosi hyvä, että siellä se asiakas on jo itse pohtinut sitä, että mikä on se asia, mihin hän haluaa elämässään muutosta. Että meidän Satakunto-hanke on 120 työntekijää, järjestötoimijaa ja muuta kouluttanut tuolla Satakunnassa kykyviisari käyttöön, niin kyllä kun me tavataan heitä, niin koitetaan jatkuvasti. Hän sanoi, että se on tosi hyvä niin kuin puheeksoto lähtökohta, se viimeinen, että silloin ihminen on jo itse siihen miettinyt, että näihin haluan muutosta, ja sitten lähdettäisiin yhdessä miettimään, että millainen työntekijä voi siinä olla sitten apuna. Ja taas se, että se kykyviisari tuo sitä muutosta näkyviin, sit kun tehdään sitä uutta arviointia sillä, että tämmöisiä mietteitä. Sieltä reunasta yksi puheenvuoro. Ja tosiaan, jos täällä on hanketoimijoita, jotka olette kehittäneet jotain uutta, upeaa osallisuuden edistämisen mallia tai palvelua tai vastaavaa, niin nostakaa käsi pystyyn. Niin, Tytti Tuulos Sokrasta ja hanketoimija siinä mielessä, kun ollaan Sokran koordinaatiohankkeessa. Erittäin mielenkiintoista keskustelua ja näistä onnistumisista tuli mieleen, että mun kiinnostus on myös sitten onnistumisissa tuohon ammattilaisten kokemukseen, ammattilaisten osallisuuden näkemykseen, myös tulla kuulluksi ja nähdyksi ja vaikuttaa, eli sen kehittämistyön aikana. Eli mitä panelisteilla ja ihan koko yleisölläkin, niin mielellään sitten kuulen, että koska niin kuin tässä tuli esille, että hankkeen alkuvaiheessa voi olla, että ammattilaiset, jotka on jo kiinnostuneita, niin lähtee tekemään ja mukaan. Mutta varmaan on kokemuksia myös siitä, että on tapahtunut havahtumisia ja muutosta ja oppimista. Minkälaista on tämä ammatillinen osallisuus ja sen äänen näkyväksi tuleminen olisi minusta myös lähiesimiehille ja päättäjille myös hyvin tärkeää, jotta työ voi jatkua. Mä kommentoin tähän nyt ennen kuin mä saan tämän päähän, niin pongasin myös vähän vastaavan tuolta kysymyksen, että syntyykö hankkeen jälkeen tämmöisiä ammattilaisverkostoja tai uusia toimintatapoja, joita jatketaan. Ehkä näihinkin jo aikaisemmin ehkä hieman viittasitte, mutta jos tulee mieleen, niin kommentoikaa haastateltavat toki. Haluatko sä, Marianne, kommentoida? Niin, mä ajattelin, että meillä varmaan, kun se jäi jotenkin ikävästi kesken, se terveydenhuollon koulutus, lääkäreiden koulutus, niin meillä on pikkasen ottanut kyllä 100 sairaalaa siitä koppia, eli nyt on tarjottu koulutuksia. Mä nyt edelleen toivon sellaisia koulutuksia, jossa ei ole vain lääkärit,
lääkärikunta yhdessä koulutuksessa, työvoima-asiantuntijat yhdessä, sosiaalityöntekijät yhdessä, vaan nimenomaan näitä verkostojen yhteisiä työpajoja ja niiden niin kuin koulutuksen kehittämistä, yhdessä kehittämistä. Saadaanko sitten muita puheenvuoroja tai kysymyksiä haastateltaville? Tässä oli. Oliko siellä? Okei, okei. Ei, tulkitsimme. mä esitän sitten kysymyksen. Salla tällä siellä onkin kysymys. Hienoa. Joo, päivää kaikille. Nurmon Iiris ja tällä hetkellä Vantaan muodihankkeessa projektipäällikkönä. Ja meidän hankkeen päätehtävä oli juurruttaa edellisen palveluoleminahankkeen hyviä käytäntöjä, jossa meillä oli tämmöinen etsivä sosiaalityöntekijä, terveydenhoitaja, työpari tai tiimi, joka kehitti tämmöisen niin kuin, sosiaalisten tilanteiden pelosta ja mielenterveysongelmista kärsivien syrjäytymisuhan alla olevien nuorten tämmöistä kuntoutusmenetelmää yhdessä, ja sitten se todettiin erittäin hyväksi siellä sekä terveydenhoitopuolella että sosiaalityössä, jota oli nuorisotoimi, oli tässä niinku hankkeen tekijänä. Ja nyt meidän tarkoitus on juurruttaa tätä. Nyt ollaan huomattu, että se juurrutus, vaikka kaikki halusi juurruttamishanketta, ja nyt kun sitä yritetään juurruttaa, niin se on aika haastavaa. Et todetaan, että se oli hyvä juttu, luottotyöntekijä, joo, ja se pienryhmä, pomppumalli, hienoa. Mutta sitten kun pitäisi itse ottaa sinne omaan työhön se menetelmäksi, niin sitten ei ole resursseja, ei oikein halukkuutta. Ja nyt me ollaan saatu lisähankkeet, että me pikkusen jatketaan nyt sitten vielä uudella työparilla tätä, mutta aika herkkää tämä kyllä on tämä ikään kuin monialainen yhteistyö, kun oikeasti ruvetaan sitten tekemään niin kuin yhdessä. Ei kovin helppoa. Haluatteko haastateltavat kommentoida tätä? Joo, siis verkostoituminen ja yhteistyö, se on tämän maailman ja tämän hetken niin kuin työmuoto, mitä me tarvitaan, mutta on samaa mieltä, että ei se ole yksinkertaista, ja monta kertaa niin kuin eri toimijat, niin kuin tässä meidänkin hankkeessa lähdettiin yhteistyöhön, niin huomattiin, että meillä oli jotenkin niin kuin työmuoto, työtapa, ehkä vähän arvoperustakin oli erilainen, ja sitten siinä niin kuin jumpattiin sitä ja haettiin, ja sitten löydettiin jonkunnäköinen kultainen keskitie. Että niin kuin ihan tosiasia, kun on, niin kyllä siihenkin pitäisi saada niin kuin aikaa ihan siihen hanketyön puristukseen. Että ei sitä vaan tuosta noin vaan aleta tekemään, niin kuin vaikka kumppanit onkin tutustunut ja näin, mutta et sitten, ja jos vielä vähän vaihtuu työntekijätkin siinä, niin kyllä siinä montaa kysymystä on edes. Mutta kyllä mä siltikin uskon verkostotyöhön, mä uskon yhteistyöhön ja mutta kyse raakaa työtä on ja sitkeyttä hanketyössä vaaditaan. Herra jestas, kuulkaa, minä olen kasvanut tässä vaikka kuinka monta metriä miten nyt kasvetaankin tässä iässä. Et sitä kyllä tarvitaan, ja eikä ihan ensimmäisestä rutusta kannata niinku luovuttaa. Ja kyllä se sieltä sitten löytyy. Ja mä ajattelin, että kun ei siinäkään niinku haukattaisi liian iso pala, että mikä se voi olla se pienen yhteinen, sit, mitä lähdetään niinku menemään, viemään eteenpäin. Mutta iso kenttä. Minä voin tähän sanoa, että meillä alueella oli hieno tilanne, että meidän hankkeen rinnakkaishanke rahoitti alueen ESR-hankkeille ja heidän yhteistyökumppaneille tämmöisen yhteisen lean-koulutuksen, missä melkein vuoden ajan prosessinomaisesti yhteistyökumppaneiden kanssa kehitettiin. No juuri tätä meidän kumina-toimintaa me kehitimme esimerkkinä, niin tämä auttoi tässä juurtumisessa. Niin, palvelut on tosi aika, voisiko sanoa, siiloutuneet, eli se on opettelua, se yhteistyön tekeminen. Et mä luulen, että sitä halukkuuttakin on, ja se kiire toki on, mutta se vaatii sitä koordinaatioa, että joku on se, joka kokoaa sitä verkostoa ja ryhmää, ja oikeastaan tietysti tuo kiire tekee sen, että totta kai on aina järkevää, kun meidän asiakkaat on niin heterogeenisia, heillä on erilaiset tilanteet, heillä on erilaiset verkostot, että se verkosto olisi semmoinen pop-up-verkosto, ja me opittaisiin itse kukin siihen, että asiakas
ja se työajan käyttö on hyödyllistä, että me saadaan sillä parempaa tulosta. Jos ajatellaan nyt osallisuuden edistämistä, erityisesti kaikista heikoimmassa asemassa olevien osallisuuden edistämistä, niin tuleeko teille vielä juuri tähän, tätä kun ajatellaan, niin neuvoja uusien hankkeiden suunnittelijoille? Tämän lisäksi, mitä juuri kerroitte. No, mä ajattelin, että ihana malli Pohjois-Karjalastahan sinä tulet jo. Eli on kumppanin kanssa tehty jo vuosityöitä ja tunnetaan toimisen ihan siis ihanteellinen maailma tollainen, kun olisi päässyt mukaan. Mutta kun mä ajattelen, tämä asiakasryhmä, kenen kanssa työskennellään, niin kyllä ainakin niin tämä meidän hanke kesti 2 vuotta, sen sisällä oleminen monine muutoksineen vielä, niin hirvittävän lyhyt aika. Että kyllä mä 3 vuoden hankkeita suosittelisin vähintään tällaisen osallisuushankkeisiin, koska nämä asiakkaiden polut on usein pitkiä. Se yhteistyö, se luottamus rakennetaan pikkuhiljaa. Toinen tarvii enemmän aikaa, toinen vähemmän aikaa. Haetaan niitä polkuja, mitä kaikkea siihen tulee vastaan. Ei tätä tehdä niin kuin simsalabim nopeasti maaliin työtä. Ja just mä ajattelin, että se koneiston käynnistyminen, sitä mä haluan niin kuin pitää yllä sitä metaforaa. Eli jotta ihminen edes löytää niitä omia tavoitteita, niitä toiveita, niin siinä tarvitaan aikaa, siinä tarvitaan ohjausta, siinä tarvitaan sen yhteisen tukea. Kyllä suosisin vähintään 3 vuoden hankkeita. Mutta kunnon sisällöt ja kunnon tavoitteet sinne niinku pilkottuna, et ei mitään rahaa hukkaan heittää kuitenkaan. Haluatteko Marjana tai Hilkka vielä täydentää? No varmaan se, että suunnitteluvaiheessa jo jonkun pysyvämmän toimijan kanssa yhteistyössä lähtee suunnittelemaan, että se olisi mahdollista juurruttaa. Niin toi on varmaan ihan totta, että se tarvii olla hankkeen suunnittelussa jo se sitoutuminen, jotta ne hyvät toiminnot juurtuu. Ja sitten se, että tosiaan näihin yleisön kommentteihinkin, niin se on todella kurjaa, että aika monesta hankkeesta ei jää. Eli ne ei juuru ja ei palkata henkilökuntaa. Tässä esimerkiksi työkykykoordinaattorihanke oli mun mielestä erinomainen ja koulutettiin hyviä case managereja ja asiakastyöhön, mutta valitettavan harvoin ne henkilöt sit saa sen hankkeen jälkeen jatkaa siinä kyseisessä työssä. Mä huomaan tuollaisen kivan kuuloisen kysymyksen siitä, että mikä herättää sinussa toivoa, kun puhutaan osallisuuden tulevaisuudesta, ajatuksia tällaisesta? Se on ehkä hieman vaikea. Filosofinen, laaja kysymys. Itse jotenkin hätkähdin, että liittyykö sitä tähän, mutta kuulin radiosta nyt, että meillä on tämmöinen uusi haaste tulos tähän Suomeen. Eli osa nuorista ei suorita peruskoulua loppuun. Eli siinä on myös osallisuudella kyllä nyt niin kuin haaste, että miten me tämä otetaan niin kuin tämä koppi samaan kauhean, mutta työn alle, että mistä nämä nuorten haasteet. Aikaisemmin puhuttiin, että toisen asteen opinnot keskeytyy. Jos nyt keskeytyy peruskoulu, niin aika mielenkiintoisia kysymyksiä ja tilanteita on nyt kyllä tässä nuorille. Voitaisiin ottaa yleisöstä kysymys sieltä ja sitten täällä on vielä toinen ja onko sitten vielä muita? No, ole hyvä. Hei, Anja Lindgren, Föreningen Lyckan. Mä haluaisin tietää tästä, kun tehtiin tätä työkuntouttavaa toimintaa näissä järjestöissä, niin minkälaista tukea nämä järjestöt saivat hankkeelta? Se oli ensimmäinen kysymys. Ja mä vaan sanon, mun toinen kysymys oli se, että tehtiinkö näissä hankkeissa yhteistyötä vapaan sivistystyön kanssa joissakin kurssitoiminnoissa tai näin. Joo. No, jos minä vastaan tuohon ensimmäiseen, eli kyllä he saivat tukea. Eli meidän sosiaali,
me teimme perehdytysoppaat yhdistyksille, sosiaaliohjaaja auttaa tilanteissa. Sanotaan, että yhdistys saa ihan vahvaakin tukea meidän ohjaajilta siihen, mitä tarkoittaa kuntouttavan työtoiminnan järjestäminen, ja meidän valmentajahan käy siellä säännöllisesti tapaamisissa yhdistyksissä. Sitten oli vielä toinenkin kysymys liittyen vapaaseen sivistystyöhön. Niin, mä mietin, että kun kuntien sisällä on niin vapaa sivistystyö ja siinä on niin työ tai opistotina, niin niillä on aika joustavia yhteistyökumppaneita. Joo, no mä voin kysyä tästä. Niin, teittekö yhteistyötä vapaan sivistystyön toimijoiden kanssa? Me ei olla tehty. Ei ole tehty muiden hanketoimijoiden kanssa kyllä niin koulutuksen. Myös työkykykoordinaattoria meidänkin hankkeessa koulutettiin. Joo. Ei vapaa sivistystyö ollut mukana. No me tehtiin kulttuuri- ja liikuntavirastojen kanssa tehtiin yhteistyötä. Ja itse asiassa teatteri tarjoi vapaa lippuja meidän asiakkaille. Sitten oli sieltä. Yksi kysymys, joo. Juha välillä. Mä haluaisin tehdä kysymyksen tai niin kuin panna miettimään tätä aihetta. Mä kirjoitin tuonne tuon kakkoskysymyksen tuonne taululle. Eli kun on kysymys syrjäytyneestä tai osallisuudeltaan niin kuin heikolla tasolla olevasta henkilöstä, niin hänen henkilökohtaiset ongelmat tulee varmaan niin kuin kohdatushankkeessa. Mutta se ei ole vielä koko kuva hänestä. Se ei todellakaan ole koko kuva, koska jos on ihminen ongelmassa, esimerkiksi, no mä oon ollut työtön, niin okei, mun se työttömyys oli mulle ongelma. Mutta kyllä se ongelma on siellä kotona sitten niin kuin sellainen, mikä tulee ottaa niin kuin jatkossa hankkeessa huomioon. Eli tehdä kysymys, että hei, kuinka teillä jaksetaan? Koska se saattaa avata kyllä niin kuin sellaisen, oikeastaan niin kuin, että päästä perille sen ihmisen niin kuin, oikeastaan aika monestakin kysymyksestä. Eikä pelkästään hankkeissa, vaan ylipäänsä, kun ammattilaiset on yhteydessä kyllä, tai järjestetään kyllä. Toimintaa. Mä olin viime syyskuussa 3 viikkoa Meilahdessa hoidossa. Mulla oli vakava sairaus. Mutta ei kertaakaan kysytty, että kuinka täällä kotona jaksetaan. Mua hoidettiin kyllä hyvin. Mutta tämmöinen niin kuin arka kysymys sitten, että kuinka kotiväki voi tässä, kun tiedetään, että mä olen niin kuin vakavasti sairas. Ja siellä oli tosi isoja ongelmia, voi sanoa, että kotona. Haluatteko kommentoida? Kiitos. Tämä voi tuntua yksinkertaiselta vastaukselta, mutta ei ole tarkoitettu siksi, mutta mä ajattelen, että nuo kykyvisarin osa-alueet, arki ja mieli, niin se tulee sieltä luonnostaan, että mitä sulle kuuluu, ketä sun kanssa elää, millainen perhe sulla on, että se tulee sieltä. Eli tavallaan niin kuin se puheeksi ottaminen niin kuin luonnollisesti, mitä nyt muutenkin ystävän kanssa puhutaan, kun kuulostellaan, jos me selvitellään ihmisen tilannetta ja kerätään sitä, tehdään sitä työtä. Mutta äärettömän tärkeä. Mulla on sama kokemus itselläni, kun olin autokolarissa ja olin olin poliklinikalla ja sitten menin yöksi siinä sairaalaan, kun oli vähän rytmihäiriöitä. Ja sitten vasta seuraavana aamulla sairaanhoitaja kysyi, että mitä sä voit. Ahaa, hirveä itku päälle, kun joku kysyy muuta vuorokauden jälkeen. Eli kyllä, se helposti unohtuu. Mutta mä ajattelen, että nämä tämmöiset rakenteet, mikä kykyviisarikin antoi ainakin meidän hankkeelle. Ja se myös muistuttaa meitä ottamaan niitä kaikki osa-alueet huomioon. Tärkeä pointti. Joo, erinomainen kommentti. Eli me pyrittiin haastattelun lomakkeessa jo kysymään, että millainen oma lähipiiri, että onko jotain, mitä pitää ottaa huomioon, koska se voi olla, että se työnhakijan, meidän asiakkaan ongelma ei olekaan hänen ongelma, vaan siellä on kotona joku asia, mikä pitäisi ensin niin kuin hoitaa kuntoon ennen kuin aletaan hoitaa tätä kaikkea muuta. Tosi tärkeä juttu. Ja muutenkin meinasin, että
Et näissäkin tilaisuuksissa itse olen aika pitkä vetänyt hankkeet 98 aika ESR-hanke, niin ei asiakasosallisuus ole ihan uusi. Eli minulla oli siinä eka hankkeessa 97 kokemusasiantuntija mukana kehittämässä niitä sisältöjä. Ja sitten se, että aina kun me järjestettiin joku verkostollekin koulutus, niin meillä oli aina myös mahdollisuus, että tarjottiin meidän hankeasiakkaille, tulkaa mukaan. Ja mä halusin aina sitten myös näitä asiakkaiden tarinoita, asiakkaiden niin kuin kertomuksia, ne jotka halusi tulla tietysti vapaaehtoisuuteen perustuen. Et mun mielestä se olisi niin kuin tärkeää kaikissa tämmöisissä koulutuksissa myös se asiakkaan äänen kuuleminen näin luentoina tai miten se tarina on tärkeä.